Mahdatko muistaa tyttöä, joka eli kurjuudessa, mutta löysi todellisen rakkauden, koska ei luopunut ihanasta unelmastaan? Tietenkin asiaa auttoivat ompelutaitoiset hiiret ja hyvä kummitäti, joka taikoi ihmeitä kurpitsasta. No, se tyttö, olen minä. Parhaista parhain vain, voiko toteen käydä näin? Prinssin rinnalleni sain, vain kun kenkä jälkeen jäi. Unelmissa aikaan, en ois tiennyt tänne vie. Tämä rakkauden parhaista parhain tie. Joka parhaista parhain vaimoni laittaisi parhaiten sopivat kengät? Sinä löysit ne. Oho, jouduhan jo, kummitätisi odottaa. Mitäs ne hiiret kengillä tällä kertaa? Soltavat. Noin. Löytyy rakkauden parhaista parhain tie. Miksi meille jäi kurja työ? Täytyy kaikkea ratketa. Yhkä tiskiä kaike työ. Ja taispa kynsi katketa. Trukkimolaan kissan päivät prinsissa kanssa keimailee. Eikä meille tipu kutsu tansseihin. Ei edes tee! Miksei minua onni oota? Miksei prinssi mua vie? Me saamme palasi pelkän otsan hiin. Säälittävää. Näin aukes etemme kurista kurjin bliin. Hei, anna käsi. Jonkun kai kohta. Ken onnen johtaa ja aukeaa tie, niin tuntematon. Pian alttarin nään, sanon vaan tahdon. Voi unelmissain näkö mä vaan, että parhaista parhaan onnen saan. Poika parhain ja hurmaavin, tyttö hurmasi parhaiten. Siitä tarina alkoi niin kun löysi kenkä. Tyttö sen käykääs paikoillenne jo. Se hekki tässä liet perille. Se parhaista parhaiten. Yllätys! Nyt viettä saamme vuosipäivä juhla tänne tuu. Myöskin pieni pipeni pomeni puu, siis aivan kuin se ilta ihmeiden. Siis noinko Tuhkimo teki sen Taijalla? Taika parhaista parhain on, taika ilman täyttä saa. Voi, saisinpa taikasauvan vaikka hetken lainaks vaan. Vaikka osani en voisi. Vaikka minä soisinkin. Ja entäpä huomen, sehän selvää nyt lie. Nää jatkukoon vaan aivan taikojen.